Moikka, mä oon Veera ja mä haluaisin avautua yhdestä tosi rankasta asiasta, joka on siis vaivannut mun elämää jo pitkänkin aikaa. Ja tää ei oo mitään helppoa ja mun elämä on muuttunut ihan väärinpäin tämän asian takia. Ja mä toivon, että te oikeesti ymmärrätte mua, koska tää on tosi rankkaa mulle ja niin ja mun elämiselle, että mä toivon ihan oikeesti, että te ymmärrätte mua. Ja tää asia oikeesti koskee sitä, että Justin Bieber on mun pyllyssä. Tää ihan oikeesti on tosi rankkaa ja tosi sellaista tai tällaista, miten sen sanois, surullista elämää. Ja sen takia mä en voi nauttia mun elämästä. Kun se vaan nauttii mun pyllyssä. Ja se tapahtui silleen, että mä kävelin kadulla yksi päivä ja Justin Bieber tulee mua vastaan. Ja sit se vaan yhtäkkiä alkaa nauraa mulle ja hyppää mun peräreikää. Oikeesti. Tää elämä on oikeesti ihan sikarankkaa. Anteeksi tälle itken, mut kun se vaan sukeltelee siellä mun pyllyssä. Ja se kutittaa. Mun elämä on muuttunut tämän asian takia ihan hirveeksi. Ja mä en ymmärrä, miksi Justin Bieber teki mulle silleen. Et kun se niinku pilaa mun elämän sillä, että se kaivautuu mun pyllyyn ja tekee siitä itsellensä kodin. Et kun tää on niin rankkaa mulle. Ja tää on oikeesti tosi vaikea elää tää asian kanssa, koska ja se vaan nauraa siellä päivät pitkät ja sukeltelee ja pulikoi. Sitten se vaan nauraa mulle päin naamaa. Välillä se kurkistaa sieltä silleen pikkasen, että näkee, että kuin mä voin. Ja ihan vaan tiedoksi sille Justin Bieberille, että se vois lähteä sieltä mun peräreiästä, koska mä en oikeesti jaksa tätä enää ja mun elämä on ihan sikarankkaa. Mä oikeesti toivon, että ymmärrätte tätä mun tilannetta tässä asiassa ja tää ei oo mitään helppoa. Kiitti kun mä sain avautua oikeesti teille, kun tää ei oo mitään helppoa ja elämä on tän takia tosi rankkaa. Kiitti jos ymmärrätte mua ja